Tuplajuusto, hampulihaare ja iso kokis. Ei vielä. Eihän sellaista kolmaa pysty tekemään. Jumaliste, sehän vaatii ainakin 14 vuoden insinöörisuunnittelu. Vittu sun kanssa. Ja sinä, Töppö. Oi! Kun minä astun ulos Belle kainalossa, niin mä lähdemme soittaa. Pom, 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 pom. Ei vielä. Anteeksi. En tietenkään. Nopea artikulointia. Toivottavasti artikulointini taso ei ole alhainen. Porvarin Wii. Elikkä siis ohjain, siis niinku liikeohjausta Pleikka 3:lle. Ai joo, onks kiva? Perkele, tämmösiä rasistin tekemiä remmiä saa kiinni tähän saatanan kapulaan. Vittu. Hoho, voitinpas sinut senkin kompuuterikirahvi.